Nykyaikainen voimakone hajottaa nopeasti ja tehokkaasti sen, minkä kymmenet ahkerat ja taitavat kirvesmiehet aikanaan rakensivat. Uusi aika, tehokkuutta ja tyylikkyyttä vaativa, ei enää tarvitse puutalo vanhusta. Katoava rakennus tällä kertaa on Suonenjoen entinen kunnantalo, joka jo jonkin aikaa on odottanut lähes toimettomana purkamistaan. Kunnantoimisto, pitäjän talo, ennätti täyttää 100 vuottaan. Sen urakoi aikanaan talonpoikainen rakennusmestari Petteri Korhonen, ja se valmistui vuonna 1877. Rungon rakennuspuina olivat Suonenjoen kirkon jykevät hirret. Hallinnon kasvaessa ja käytön lisääntyessä taloa laajennettiin useita kertoja. Viimeisimpään ulkoasuunsa rakennus ehostettiin 1930-luvulla. Kunnantalosta ja sen lähiympäristöstä, siis Suonenjoen kirkonkylän vanhasta keskustasta, tietää kaiken tietämisen arvoisen eläkeläinen Lauri Nuutinen, kantaasukkaisen tuntema myllärin Lassi. Josta mentiin sisään, etteistä sitten kaasta mentiin tuvan puolelle. Tuolla piässä oli sellainen iso tupa, niin kuin ennen vanhaa oli taloluessa. Ja se oli se vanginvartijana, oli Ville Laitinen tässä. Ja se hoiti sen vankihomma, haki pitäjiltä tuolle ja toista pitäjistäkin vangit aina tänne, ja jota kuulusteltavaksi tänne ja tänne käräjille ja sillä mikä kerran tänne kuuluvat. Ja sitten tuossa se Pekka Laitinen, niin se oli semmoinen kunnan, piti kaikki kunnan hommat siinä niin kuin ennen ja niin kuin nytkin, mutta silloin ei ollut miehiä muita kuin yksi mies tuolla toimissa, teki kaikki hommat silloin itsekseen. Ja siinä muistoksen se hoiti tuonne sijasta pankki siinä, se alkoi tuossa samassa huoneessa. Mutta siinä ei ollut silloin henkilökuntoa niin paljon kuin nyt tarvitaan olla joka virastossa itsekseen, poika teki vaan niitä. Se on se professori Laitisen velse Pekka Laitinen. Siinä oli tuossa naapurina postitoimistokki ja se on rakennettu siinä jotta 30-luvulla tuo. Siinä käy paljon sitä henkilökuntoa siinä, ollut kuin nykyään tarvittua olla tuolla noissa toimistoissa. Se on niitä vanhimmia tuokkii tässä ympäristössä. Tuon merkin rakenni tuohon oven päälle ne rakentajat, nuo kaksi torvea, niin kuin nuo postitorvet ovat. Ja sitten tämän talon rakenni tuo Otto Suihkonen, rakennusmeisteri. Tenhan nimi Otto. Tässä paikalla oli Orasmaan talo, ja se piti kelloseppä liikettä siinä, ja sitten se poltti sen talo siitä, ja sitten se liike hävi pois siitä, se meni sitten Helsinki Orasmaita, ja liike loppui siitä. Sittenhän se tämä pankki osti sen tontin tuosta ja rakenti tuon talon siihen. Tässä tämän kunnan talon naapurina oli tuo kauppias Alpin Tanninen, tuossa piti sekatavarakaappoa aikoinaan. Mutta sitten kun se kuoli, niin sitten ne perilijät ei enne ole, vaikka siinä pitänä kaappo. Oli siinä joskus tuo raatakaappakin jonkun aikaa tuossa talossa. Siinä tuossa entisen osuuskaupan paikalla, niin siinä oli aikoinaan posti tuossakin, silloin kun se oikein vanhassa kurssissa oli. Ja sitten siinä oli tämä osuuskaappakaava aika, ja siinä oli kaikkea tavaraa silloin, siinä, niin kuin nyt tuolla nuissa on. Nyt tuolla kahdessa osassa se raada osasto ja muu, tässä oli kaikki silloin yhdessä. Aaro Jalkanen piti tuossa talossa semmoita herkku- ja hedelmäkaappoa, ja sitten siinä oli hotellihuone tuossa yläkerrassa. Siinä sai matkustajia olla ja siellä hotellihommassa olla, ja sitten se osuuskassa osti tuon talon siitä Jalkasen perikunnalta sitten. Kunnantoimiston viimeinen varsinainen isäntä, kunnan harvalukuisen virkamiehistön päällikkö, oli kunnansihteeri Pekka Savolainen. Tokko tästä talosta enää entisiä toimitilojaan löytääkään. Kunnan
pääsihteeri Pekka Savolainen, valokuva teidän työhuoneessanne vuodelta 1952. Se on semmoinen vanha mustavalkoinen valokuva. Miltä tämä teidän työhuoneenne näytti? Millaista siellä oli työskennellä? Niin, kyllähän tämä yhden miehen työhuoneeksi oli riittävän kokoinen, mutta kun tässä samassa huoneessa jouduttiin pitämään myöskin kunnanhallituksen ja muidenkin hallintokuntien ja toimikuntien kokouksia, niin silloin tila oli liian ahdas, varsinkin kun jos kokouksissa tupakoitiin silloin aikaan. Niin, tässähän mulla on edessäni sen aikaiset työvälineet, kirjoituskone ja puhelin ja tuolla taustalla lakikirjoja. Tässä teidän edessänne on vanha valtuuston pöytäkirja. Se on nyt sidottu arkistoa varten säilytettäväksi. Se varmaankin herättää teissä monia muistoja. Tehän kunnansihteerinä vastasitte tämän pöytäkirjan synnystä. No, yleensä kunnan valtuuston kokouksiin lähetettiin kokouskutsun mukana esityslista, jossa oli lyhyesti selostettu käsiteltävänä oleva asia ja sen jälkeen kunnanhallituksen ehdotus käsittelyn pohjaksi. Ja kokouksessa laadittiin niiden pöydäkirjan konsepti, josta myöhemmin kirjoitettiin pöydäkirja puhtaaksi. Tämä oli vain kirjoittajakin jo siihen aikaan. Tässä on Suonenjoen kunnan talousarvio vuodelta 1950. Tämä on siististi käsin kirjoitettua tekstiä. Itse tämä budjettikirja on kirjapainossa tehty. Kaunista käsialaa. Teidän osuutenne tämän talousarvion valmistelussa oli ilmeisesti aivan ratkaisevan tärkeä. Millaisia töitä tämä teille aiheutti? Kunnansihteerin yksi tärkeimmistä tehtävistä oli talousarvion valmistelu, sillä sen perusteellahan määräytyi kunnan veroäärin hinta ja määrättiin myös määrärahat erinäisiin tarkoituksiin. Kunnanhallitus asetti tavallisesti ensimmäisessä talousarviokokouksessaan komitean tai toimikunnan valmistelemaan talousarviota. Joskus kävi niinkin, että katsottiin parhaaksi asettaa vain yhden miehen teollisuuskomitea ja se oli kunnansihteeri. Silloin 1950 kunnan veroäärin hinnaksi tuli ensimmäisen kerran 10 markkaa. Aikaisemmin se oli ollut vain 7 markkaa. Tuolla kokoontui valtuusto. Tästä johtivat portaat varastoullakolle. Muistattehan vielä ne kamalat ulkokäymälät. Tuosta ikkunasta hinasimme ruokatunnilla ylös torikauppialta ostetut mansikat. Niin, vanha työpaikka on kuin hyvä ystävä, joskus vähän enemmänkin. Tässä taitaa olla talon ainoita ehjiä ovia. Rouva Kirjavainen, miten tästä oikein sisälle päästä? Tämä on valtavan paksu kassahallin ovi. Tässä täytyy ensin tätä lukkoa vääntää näin. Sitten oli avain, jolla aukaistaa tästä ja kolmilla käsivoimilla vedetään ovi auki. Täällä suuressa hollissa kaikuu aika lailla. Mitä täällä hollissa oikein säilytettiin? No, täällä säilytettiin kaikki kunnan eri hallintokuntien arkistoaines. Nämä seinät oli ympäriinsä hyllytettynä. Sitten oli tässä keskellä vielä hyllyt, jotka olivat täällä tavaraa. Pien arkistoholvi, se tuli täyteen arkistoaineista. Ja ne täytyi mahdollisimman hyvin saada kansioihin, että helposti paperit löytyvät.
Anna-Liisa Liimatta toimi viimeksi Suonenjoella sosiaalijohtajana, mutta silloin kun te tulitte sotien jälkeen taloon työhön, teidän arvonimenne ja tittelinne oli toinen ja teillä on ollut useitakin tehtäviä. Niin kun mä tulin Suonenjoelle 1945 lokakuun alussa, niin täällä oli yhdistetty taksoitus ja huoltosihteerin virka, johon kuului tietysti lastenvalvojan tehtävät. Mutta virkaa hakiessani mä tiesin, että taksoitussihteerin tehtävät tullaan mahdollisimman pian erottamaan tästä huoltotoimen viroista. Ja koska mä olin sosiaalialalle toiminut aikaisemmin, niin minun tehtäväni pääasiassa olivat juuri nämä huoltotoimen tehtävät. Minä istun nyt tässä teidän asiakastuolillanne, jossa varmasti on vuosikymmenen kuluessa satoja tuhansia, ellei suurempiakin ihmismääriä istunut. Koska teidän tehtävänne olivat hyvin moninaiset, niin myöskin asiakkaat olivat erilaisia. Millaisia teidän asiakkaanne olivat? Asiakkaita on todellakin käynyt paljon. Alussahan tai silloisessa huoltotoimistossa oli aluksi minä yksin. Meillä oli yhteinen toimistoapulainen taksitustoimiston kanssa. Ja vasta 1948 me saimme toimistoapulaisen ja vuotta aikaisemmin sosiaalitarkkailijan. Mä oon aina pitänyt asiakaspalvelusta olla ihmisten kanssa tekemisissä. Ja asiakkaat olivat, ehkä siihen aikaan oli aika paljon arkoja asiakkaita, jotka tulivat hyvin arkoina huoltotoimistoon, koska siihen aikaan pidettiin häpeällisenä tulla huoltotoimistoon. Vasta myöhemmin, kun palvelutkin ovat muuttuneet aivan toisenlaisiksi. Nyt ei tarkoittaa, että minun entistä asuntoa on. Mennä se näet. Oli aika vielä kerran kurkistaa vanhoista ovista ja muistella talovanhusta. Tutuuksihan täällä käytiin niin työtovereitten kuin asiakkaittenkin kanssa. Pitäjän hallintoasiat lisääntyivät vuosikymmenten kuluessa, mutta elettiin kuitenkin vielä aikaa ennen ATK:ta. Konttoritekniikasta selvittiin käsipelillä ja asiakas- ja muut ihmissuhteet hoidettiin terveellä järjellä ja savolaisella huumorilla. Mutta Suonenjoen kuntamuodon muuttuminen kauppalaksi ja pian kaupungiksi sekä ennen muuta kunnallisen tehtäväkentän laajeneminen loivat uusia tarpeita niin henkilöstölle kuin hallintotiloillekin. Nuori kauppala tarvitsi uuden hallintokeskuksen. Kaupunginjohtaja Esko Siikavirta, millainen on uusi kaupungintalo? Siirtyminen tähän uuteen kaupungintaloon, silloiseen kauppalan taloon, tapahtui heinäkuun alussa 1971. Talo on kooltaan runsaat 2400 neliömetriä ja sen tilavuus on noin 8500 kuutiometriä ja tämänhetkinen henkilövahvuus on lähes 60 ihmistä. Uusi kaupungintalo osoittautui liian pieneksi jo runsaan 5 vuoden käytön jälkeen. Tällä hetkellä kaupungilla on jo vuokratiloja Säästöpankin yläkerrassa ja rakennusmestarit on siirretty kaupungin rakennustoimiston tukikohtaan. Keskuskadun varrelle ollaan parasta aikaa suunnittelemassa kiinteistöyhtiötä, jonka yläkerta varattaneen kaupungin eri toimistojen käyttöön. Siirtykäämme kuitenkin vielä hetkeksi entisen kunnantalon paikalle katsomaan, mitä on tapahtunut kaivinkoneen lähdön jälkeen. Maalaisten talo uusitun asema-aukean reunalla on tuonut uudenaikaista ilmettä Suonenjoen entiseen ydinkeskustaan. Monen kantasuonenjokelaisen mieleen kuitenkin hiipii nostalginen toivomus. Kumpa kuitenkin vanha miljöö rautatieasemineen, kirkkoineen ja asemakadun liiketaloineen voisi säilyä muistuttamassa niistä ajoista, jolloin yhdyskuntarakentaminen ei ollut pelkkää betonielementtien kokoamista.